lämpimästi tervetuloa Herran turvani ohjelmasarjaan. Mun nimi on Anna-Mari Brandao ja jaan tänään semmoisesta aiheesta kuin missä sinä näet minut? Kysymys, jonka uskon, että Jumala haluaa kysyä meiltä näinä aikoina. Me ollaan eletty todella mielenkiintoista kevättä. Ei kaikin tavoin mitenkään vaan miellyttävää, vaan on monia negatiivisia asioita meidän ympärillä. Me surraan surevien kanssa, me iloitaan iloitsevien kanssa, me ymmärretään, että tämä pandemia on eri tavoin koskettanut eri ihmisten elämää. Ja yksi asia, mistä me voidaan olla aivan varmoja, on se, että Jumala, jonka nimi itse asiassa on Immanuel, Jumala meidän kanssamme, on läsnä meidän elämän tilanteessa. Niin uskomattomalta kuin se kuulostaakin. Hän ihan oikeasti tietää just sinut. Hän tietää paljonko sun hiuksia on sun päässäsi. Ja hän on siellä sun tilanteessasi, näkee sinut. Sillä hän on läsnä oleva, elävä Jumala. Mulle tulee mieleen vuosia sitten tilanne, kun me oltiin oltu Brasiliassa palvelemassa tiimin kanssa siellä yhdellä köyhällä alueella perheitä ja rakennettu lastenkoti. Tontille muuria tulevaa lastenkotia varten ja 2 viikkoa oli mennyt ja me oltiin tosi väsyneitä jo. Ihan vaan siksi, että se oli ollut niin tiivis aika, mutta sitten meidän pieni vauva, poika noin 7-8 kuukautta vanha, niin hän sairastui vatsatautiin sillä tavalla, että hän oli itse asiassa yhteensä 6-7 päivää aivan todella sairas. Ja mä muistan siitä, kun se tilanne paheni ja pienestä vauvasta oli kysymys ja alkoi nähdä, että tämä lapsi heikkenee heikkenemistään. Ja mä olin siis valvonut yökaupalla useita öitä ja hoitanut lasta ja mieheni yritti kaikessa toki auttaa, missä pystyi. Ja sitten päädytään brasilialaiseen sairaalaan. Ollaan siis poissa Suomesta, tutusta kuviosta. Olisi tiennyt, mitä Suomessa tehdään tuollaisessa tilanteessa, mutta siellä ollaankin niin kuin, poissa siitä mun tuntemasta kentästä. Ja sitten siellä muistan sen ahdistuksen tunteen, kun näytti siltä, että tämä lapsi voi oikeasti menehtyä tähän, että se on niin heikkona nyt. Ja olin semmoisella palvelutiskillä siellä sairaalassa ja siellä oli käynyt niin, että tosiaan, jotta lapsi saisi lääkettä, niin siellä tehdään niin, että sun pitää ensin maksaa se lääkitys. Ja sen keskellä, että mulla oli kauhea rauhattomuus ja se mun elämäni myrsky oli meneillään, enkä tiennyt, mitä huominen tuo tullessa, oikeasti mua pelotti. Niin kuulin Jumalan äänen sen tunnetilan keskellä ja Jumala kysyi multa tämän kysymyksen, millä aloitin tänään. Missä sinä näet minut? Ja se oli jotenkin niin absurdia, kun se oli niin toisaalta kuin se koko tilanne. Mutta sitten mä aloin katselemaan ympärilleni. Se oli niin kontrasti siihen Jumalan ääneen ja siihen, mitä näin ja mitä tunsin itsessäni. Mutta sitten mun katse hakeutui tiskille, mihin on menossa maksamaan, niin siihen oli joku uskova jättänyt semmoisen pienen paperilapun, flyerin, missä luki, Jumala on sinun kanssasi. Ja kun mä näin sen jälkeen, kun Jumala oli sanonut, missä sinä näet minut, semmoinen rauha tulvi mun sydämeen. Ja mä vaan muistin senkin, että hei, Jumala puhui tuosta meidän pojasta päivää ennen kuin hän edes sai alkunsa. Ja Jumala puhui hänen kutsumuksestaan ja hän on nyt vasta pieni vauva, eikä hän ole toteuttanut vielä niitä sanoja, mitä Jumala lupasi hänen elämälle, joten ei hän voi kuolla. Ja silloin tuli se semmoinen turvan tunne ja rauha siihen tilanteeseen, vaikka en edelleenkään tiennyt, miten huominen menisi. Mutta nyt on helppo kertoa jälkikäteen, että viikossa hän toipui siitä ja meillä on ihana 6-vuotias poika tänään meidän kanssamme. Mutta siinä tilanteessa se ei ollut helppoa. Ja niin on meillekin monesti meidän elämän myrskyissä ja muuttuvissa olosuhteissa, kun me ei tiedetä, mitä huominen tuo tullessaan. Meidän saattaa olla vaikea nähdä sitä, miten otan huomisen askeleen, miten tämä tulee kääntyä oikein päin. Mutta me voidaan muistaa se, että Raamattu lupaa, että kun meidän luotto on Jumalassa, Roomalaiskirje 8:28 sanoo, Herra on kykenevä kääntämään kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastaa, jotka on kutsutut hänen nimessään. Ja meillä välillä menee ohi se, missä Jumala oikein on. Ja mä uskon, että tämä on hetki, jolloin meidän tulee todella kiinnittää katseemme häneen. Jeesus ilmestyi Emmauksen tiellä täällä Luukkaan evankeliumissa luvussa 24 erityisellä tavalla 2 opetuslapselle. Ja kerron tätä kontekstia tälle tarinalle, nimittäin oli erityistä, että
tämä kyllä vihjaa niin, että noin kaksi opetuslasta olivat kävelleet poispäin sieltä Jumalan suunnitelmasta. Heidän on täytynyt pettyä siihen, mitä he näkivät ristin kuoleman jälkeen, kun he olivat nähneet, että tämä mestari, jota he seurasi, mitä ilmeisimmin tämä Kleopas, joka tässä mainitaan, niin oli Jeesuksen adoptioisän eli Marian miehen Joosefin sukulainen. He ovat siis nähneet Jeesuksen ihmetteot, he ovat nähneet myös ristin kuoleman ja nyt he on pettyneet. Tilanne ei mennyt niin kuin me odotettiin. Missä Jumala on tässä tilanteessa? Mitä tapahtui? Me luultiin, että hän on Messias. Me luultiin, että hän auttaisi meitä. Mutta nyt me ollaan tällaisessa tilanteessa. Missä olet Jumala? Oot saattanut miettiä näitä kysymyksiä näinä aikoina. Ja mä näen tässä suuren Jumalan rakkauden, miten tämä kokemus kiertyy eteenpäin, koska Jumala lähtee etsimään noita kahta, jotka on lähteneet pettyneinä poispäin. Ja Jeesus olisi oikeasti voinut ilmestyä minne tahansa muualle. Hän olisi voinut tehdä ihan mitä muuta tahansa juuri ristin kuolemansa jälkeen. Tämä on siinä kolmannen päivän kohdalla. Nyt hän on noussut kuolleista, mutta hän lähtee hakemaan noita kahta, joista toisen nimeä me ei edes tiedetä. Hän lähtee hakemaan heitä takaisin. Tällainen Jeesus meillä on, tällainen Jumala, joka hakee meidät takaisin silloinkin, kun me ollaan lähdetty pettyneenä liukumaan kauemmas. Ja täällä kerrotaan, että Jeesus näkee, ensinnäkin siellä on ne kaksi opetuslasta, he on lähteneet kohti Emmaus-nimistä kylää, he puhelee keskenään siitä, mitä on tapahtunut, luku 24 ja 15, siinä keskustelevat, pohdiskelevat, Jeesus itse lähestyi heitä ja kulki heidän kanssaan. Jakeessa 16. Heidän silmänsä olivat kuin sokaistut niin, etteivät he tunteneet häntä. Kun tutkii alkukieltä, niin näyttää siltä, että siinä on ollut kaksitahoinen tilanne. Eli osittain nämä on ollut niin pettyneitä ja surullisia nämä opetuslapset, että he eivät kyenneet erottamaan, että Jeesus on heidän vieressään, koska he kirjaimellisesti näkivät Jeesuksen kuolevan ihan vain pari päivää aiemmin. Mutta toisaalta paljastuu se, että Jeesus myös osittain kätki itsensä. Hän halusi paljastaa itsestään enemmän vaiheittain. No sitten he etenee siinä ja Jeesus alkaa kertoa heille. He ensin kertoo, miten he on käyneet läpi tätä pettymystä. Ja sitten he kertoo, että hämmentäviä uutisia tulee sieltä täältä. Eikö tämä ole just meidän aikaamme, kun tulee yhtä informaatiota tuolta. Sitten tulee toisen sana tuolta. On hyvin vaikea välillä tietää, että mihin pitäisi luottaa. Mikä oikeasti on totta? No se oli juuri se tilanne, missä nämä kaksi opetuslasta olivat. He kertoo sieltä jakeessa 22, ovatpa vielä muutamat naiset joukostamme saattaneet meidät hämmennyksiin. He kävivät varhain aamulla haudalla, mutta eivät löytäneet Jeesuksen ruumista. Kun he palasivat, he kertoivat nähneensä enkelinäyn. Enkelit olivat sanoneet hänen elävän. He olivat nyt kuulleet toisten ihmisten puhuvan kokemuksesta, mutta he olivat edelleen hämmentyneinä. Eivätkä he olleet varmoja, että onko nyt kyse siitä, että Jeesus on noussut kuolleista. He eivät ymmärrä ollenkaan, mitä on tapahtunut. Ja sitten Jeesus rakkaudessaan nuhtelee näitä opetuslapsia, mutta ei vieläkään he ei tiedä, kenestä on kysymys. Jeesus sanoi heille, voi teitä ymmärtämättömiä, ja 25. Kuinka hitaita te olettekaan sydämessänne uskomaan kaikkia sitä, mitä profeetat ovat puhuneet. Ja sitten hän alkaa selittää alkaen Mooseksesta ja kaikista profeetoista, selittää heille, mitä kaikissa kirjoituksissa oli hänestä puhuttu. Vanhassa testamentissa on itse asiassa yli 300 profetiaa Jeesuksesta. Yksityiskohdittain aivan kerrottu, että hän syntyisi Betlehemissä, hänet kavallettaisiin 30 hopearahasta ja niin edelleen. Sellaisia detaljeja, mitä olisi mahdoton toteuttaa kenenkään inhimillisesti. Ja siinä hän alkoi jakamaan niitä todisteita siitä, että hän Jeesuksen pitikin kuolla ja näin pitikin tapahtuman. Sitten he pääsevät Emmauksen lähelle ja rakastan jakeessa 28. Tuossa sanotaan tällä tavalla. Jeesus oli kulkevinaan edemmäksi, kun nämä opetuslapset olivat menossa sisään. Jeesus ikään kuin testasi sitä, että ovatko he nälkäisiä, haluavatko he lisää, haluavatko he hänet sisään tähän tilanteeseensa. Ja he itse asiassa saivat tuollaisen valinnan. Mä uskon, että tämä on se valinta, mikä meilläkin on näinä aikoina. Käytetäänkö me tämä hetki, tämä tämmöinen stop pysäytyksen hetki niin, että me vaan mietitään niitä omia murheitamme tai pyöritään siinä vanhassa, mikä oli aiemmin,
Vai käytetäänkö me se niin, että me sanotaan Jeesukselle, hei, mä haluan lisää, mä olen nälkäinen, mä haluan tuntea sut paremmin. Onneksi nuo opetuslapset teki niin, että ne sanoo, jää meidän luoksemme, sillä kohtaan ilta, ja sitten he menee yhdessä sisään. Ilmestyskirjassa kerrotaan, että Jeesus koputtaa ovella, ja hän kolkuttaa meidän sydänten ovella, ja hän pyytää päästä sisään. Hän kutsuu meitä avaa meidän sydämen, elämän, perheen, kodin, oven. Ja jos me päästetään hänet sisään, hän tulee sisään elämään tätä elämää meidän kanssamme, Jumala, meidän kanssamme, kaikissa tilanteissa, kaikissa yllättävissä, hämmentävissä, iloisissa, vaikeissa tilanteissa. Hän haluaa tulla sinne mukaan ratkaisuksi. Sitten he on aterialla. He näkee, kun Jeesus ottaa leivän, siunaa sen, jakaa heille, ja silloin he näkevät, kuka Jeesus on. Ja on erityistä, että jakees 31, mutta hän katosi heidän näkyvistään. Näetkö, Jeesus ei halunnut jakaa kaikkia siellä heille siellä Emmauksessa, koska heidän oli tarkoitus palata Jerusalemiin, joten Jeesus antoi heille juuri riittävästi ikään kuin kutsun käteen, että palatkaa takaisin sinne, missä teidän tulikin olla. Palatkaa takaisin ja minä jaan teille lisää. Ja taas näillä kavereilla oli valinta, niin kuin meilläkin on. Mennäänkö me edemmäs Jumalan kanssa? Mutta onneksi he valitsivat lähteä takaisin. Ja siellä kerrotaan, kun hän tunnistanut, että oli Jeesuksesta kyse, jae 32, eikö meidän sydämemme ollutkin palava, kun hän puhui meille tiellä ja avasi meille kirjoitukset. He tunnistaa nyt sen tutun palon, tulen sydämessään, kun Jeesus oli puhunut heille. Mitä he oli kokeneet aikaisemminkin silloin, kun Jeesus ennen ristinkuolemaa oli puhunut ihmisille. Saman tien he nousivat ja palasivat Jerusalemiin. Ja sitten he tapaa ne muut opetuslapset, 11, Juudas oli siis poistunut pelistä. Ja he tapaavat nämä Jerusalemissa olevat Jeesuksen opetuslapset, ja nyt he jakavat toisilleen, mitä on tapahtunut. Ja silloin tapahtui jotain erityistä. Kun he tulevat yhteen, siellä Jeesus ilmestyy nyt heille kaikille. Mieti, jos nämä kaverit olisi jääneet Emmaukseen, niin niiltä olisi jäänyt kokematta tämä, mikä sitten tapahtuu. Heidän vielä puhuessaan jae 36, Luukas 24. Näistä asioista Jeesus itse seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Ja mä uskon, että tämä on sana meille tähän aikaan. Rauha teille. Rauha sinulle. Ja tuo rauha tarkoittaa mielen rauhaa. Se ei tarkoita vain sitä, se tarkoittaa myös sitä, että meillä on terveys meidän ruumiissamme. Tämä shalom-rauha tarkoittaa myös, että meillä on harmonia meidän ihmissuhteissamme. Jeesus haluaa ilmestyä ja antaa meille rauhan, mikä näkyy meidän kättemme, työmme menestymisenä. Jeesus haluaa antaa tuollaisen rauhan, mikä koskettaa meidän koko olemusta. Ja nämä kaverit säikähtää, koska nyt he näkee Jeesuksen ylösnouseena. Mutta sitten Jeesus lähettää heidät, kun he ymmärtää, että on kyse elävästä Kristuksesta. Ja Jeesus antaa heille tarkoituksen. Jumala, joka on meidän kanssamme, koskettaa meidän elämää ja sitten hän lähettää meidät. Hän antaa heille tehtävän, kertokaa kaikille siitä, mitä olette kokeneet. Sulla ja mulla, kun me ollaan Jeesuksen kanssa hetkikin vietetty, niin meillä alkaa olla omia kokemuksia siitä, miten Jeesus toimii, miten hän on läsnä meidän arjessa. Ja nyt on todella tärkeä hetki jakaa niistä kokemuksista myös toisille. Sillä tämän maailman tarvii kuulla, että Jeesus on tie, hän on totuus, hän on elämä. Rukoillaan vielä tähän loppuun. Jos et vielä tunne Jeesusta, niin nyt voit tehdä sen tässä rukouksessa. Toista mun perässä, mutta rukoile Jeesuksen puoleen sydämestäsi ja sä saat pelastua ikuiseen turvaan Jeesuksen läsnäolossa. Kiitos Jeesus, että rakastat minua. Kiitos, että kuolit mun syntieni puolesta. Pyydän anteeksi syntiäjäni, käännyn sun puoleesi. Käännyn pois pahasta. Kiitos, että annat anteeksi. Kiitos, että pelastat minut. Haluan seurata sinua elämäni kaikkina päivinä ikuisuuteen asti. Jeesus, sun nimessäsi. Aamen. Jos rukoilit tämän rukouksen nyt, niin ota yhteyttä TV7 ja täältä autetaan sua eteenpäin tällä matkalla Jeesuksen kanssa.